ykkönen, kuka kakkonen on. Aika tasasta on, siellä on Petri Vatenius, siellä on Saku Vatenius, et kumppanit. Ja kuka on kärjessä, se on Ysi, Ari-Pekka Ahonen, kakkospaikalla on Antti Mätinki. Ja missä on sitten Vatenius, tulevat kolmosella paikalla. Ja ensimmäisenä Saku Vatenius, sen jälkeen Petri Vatenius, Vatela Ahonen on ihan paikalla. Ja kutospaikalla on Vittonen. Voisiko sanoa haastavaa jo linjata tuo ulkolinja, kun tuolla mennään. Ja pääseekö, niin ei pääse, vaan Mätinki pitää edelleen kakkospaikkaa. Matenius on kolmantena. Ja tuo Mateniuksen iskuyritys, se maksoi muutaman metrin. Nyt on otettu jälleen takaisin. Siellä on paikalla Petri Matenius ja Laamotti. Laamottikin pelaa iskirajoillakin. Yritys on kova, edelleen on Saku Vatenius kolmantena ja kärki paikalla Ahonen. Ja nyt on 10 metriä, ei ehkä ihan niin paljon, 7 metriä lienee se todellinen tilanne. Eroa Mätinkiin näin.